Jes, eli tervehdys kaikille. Tänään katsellaan vähän diagrammeja. Mä oon tosiaan Kristian Kiili ja mä johdan meidän Critical-hanketta tuossa STN:n literasi-ohjelmassa. Ja tänään kerron vähän tämmöistä meneillä olevasta arviointitutkimuksesta kriittiseen diagrammien lukutaitoon liittyen. Tässä vaiheessa pakko tunnustaa, että nyt on pää ihan sekasi. Ilmeisesti iski korona lapsilla, jos se oli tuossa alkuviikosta, niin katsotaan, miten tämä menee tästä tämä homma. Eli varoituksen sana, jos puhuu jotain ihan outoja, niin yritän vaan pohjustaa, että jotain haasteita tässä tällä hetkellä on. Katsotaan, ei edes kone toimi. Yes. Lähdetään liikenteeseen ihan siitä, että minkä takia me ollaan lähdetty miettimään näitä diagrammin lukutaitoon liittyviä kysymyksiä. Et varmaan kaikki, ketä on paikalla, on vaikka viimeisen parin vuoden aikana törmännyt aika paljon erilaisiin kuvaajiin, diagrammeihin liittyen vaikka erilaisia tilastoja koronan leviämisestä tai muusta siihen liittyvästä ilmiöstä. Joskus ne on selkeitä, joskus ne voi olla vähän haastavampia tulkita, mutta sitten taas toisaalta ne tarjoaa myöskin aika hyvän mahdollisuuden käyttää tämmöistä informaatiovaikuttamista, jos niitä lähdetään manipuloimaan ja pyritään tekemään tai johtamaan harhaan niitä lukijoita tahallisesti. Ja jos me ajatellaan ihan perusdiagrammien lukemista, niin sehän lähtee, meillä on niin kuin kolmen tasosta lukemista. Että ensimmäinen on, että me pongataan diagrammista joku tietty arvo. Esimerkiksi, että vuonna 2005 ITK-konferenssissa osallistuja oli yli 1300 kappaletta. Noin 1320 tuosta äkkiä katsottuna. Ja se on niin kuin se ensimmäinen taso. Mutta sitten jos pitää lähteä miettimään, niin kuin, että tarvii prosessoida sitä diagrammia vähän syvällisemmin, niin voi olla, että me tarvitaan sieltä useampia arvoja, jos tulkitaan vaikka jotain trendiä tai muutosta. Ja silloin niin kuin siitä lukemisesta tulee hieman haastavampaa. Ja sitten viimeisellä tasolla tavallaan voitaisiin käyttää diagrammeja siihen, että ennustetaan vielä tulevaa sen trendin mukaan. Tarkkasilmäisimmät varmaan huomasivat, että pitiköhän tämä ollenkaan paikkansa, mitä tämä diagrammi tässä yrittää väittää, että meillä oli hurjaa kasvua tuossa 2000-luvun alkupuolella. Eli esimerkiksi jostain syystä tätä diagrammia nyt on joku professori hiukan manipuloinut ja muuttanut vaikka tuo X-akselin eri suuntaan kuin normaalisti. Eli ongelma on se, että jos tehdään tämmöisiä pieniä muutoksia, että periaatteessa data on ihan oikein, mutta tämä diagrammin lukija, joka ei tarkastele sitä riittävän syvällisesti, niin voi saada aivan väärän mielikuvan tästä tilanteesta. Eli tässäkin tapauksessa siellä oli tämmöinen pieni, tällä aikajänteellä oli pieni notkahdus, eli se oli itse asiassa laskeva. Ja sitten halusin vielä korostaa sitä, että tämä olisi isompikin notkahdus, että tämä diagrammi ei esimerkiksi, tai tuo y-akseli ei ala nollasta, jolloin saadaan näyttämään vähän jyrkemmältä se näkökulma. Ja tosiaan tämä oli vain yksi pieni pala sieltä, että sitä, sen ympärillä oli sitten selkeää nousua sit niin kuin oikeasti, eli oli vielä valittu semmoinen sopiva pala sieltä. Mut käytännössä informaatio oikein, mutta nopea lukija voi saada siitä, varsinkin jos keskittyy vaikka tuohon otsikkoon, niin saada aina väärän kuvan siitä todellisesta datasta. Ja näitähän nyt on käytetty vaikka tässä korona-aikana monennäköisissä tilanteissa eri maissa. Tässä on yksi hauska esimerkki vaikka koronatesteistä eri maissa. Ja tämä oli argentiinalaisesta, oliko se nyt Argentiina ihan perus joku lehti vai missä tämä uutisissa oli. Täällä huomataan, kuinka hienosti saadaan nopeasti näytetty, että meillähän menee ihan kohtuu hyvin, että me testataan aika paljon. Mutta sitten jos me suhteutetaan vaikka tuo 330 suhteessa 22 300, mitä Norjassa oli tuo suhdeluku, niin
näyttäisi niin kuin visuaalisesti pitäisi olla aika erinäköinen, kun nyt ollaan niin kuin noin puolet tuosta. Eli jos ei kiinnitetä huomiota ja ihmisillä on semmoinen vähän niin kuin synnynnäinen näkökulma tai toimintamalli, että kiinnitetään näihin spatiaalisiin suhteisiin huomiota, eikä välttämättä sitten kiinnitetä niihin yksityiskohtiin. Eli jos tätäkin nyt katsoisi, jos se laitettaisiin niin kuin vähän järkevämpään muotoon, niin huomataan, että tämä tila on ihan erilainen. Ja seuraavaksi mä kerron pieniä otoksia. Meillä on siis meneillään oleva arviointitutkimus, joka on osa semmoista laajempaa, missä tarkastellaan muitakin kriittisen lukemisen näkökulmia. Mutta nyt muutamia nostoja tästä tämmöisiä alustavia, ei voi sanoa ehkä tuloksia, näkökulmia siihen dataan, mitä siellä tällä hetkellä on. Ja meillä oli tosiaan vähän tämän tyyppisiä tehtäviä siellä, että oli monivalintatehtäviä, ja meillä oli näitä erityyppisiä tehtäviä. Tässä on esimerkki tämmöisestä yksinkertaisesta lukutehtävästä, jossa tarvii vain poimia tietty arvo sieltä diagrammista. Eli se perustaso, että ymmärretään, miten diagrammi toimii. Sen jälkeen meillä oli toinen osio, missä oli sekä harhaanjohtavia että sitten hyvin suunniteltuja diagrammeja. Ja nämä puolestaan oli sellaisia tehtäviä, että sieltä piti nyt sitten jotenkin hyödyntää vähintään kahta lukuarvoa siitä diagrammista, jotta pystyi niin kuin vastaamaan siihen tehtävään oikein. Näissä nämä vaihtoehdot oli rakennettu niin, että yksi vaihtoehto oli tietysti aina se oikein dataan pohjautuva vaihtoehto. Yksi oli se, mitä pyrittiin uskottelemaan tai miten pyrittiin johtamaan tätä lukijaa, ja kaksi oli sitten tämmöistä distractionia, eli täysin väärää vaihtoehtoa. Ja sitten me manipuloitiin asioita sekä Y- että X-akseleilla. Tässä nyt on esimerkki. Tuossa vasemmalla on jälleen kerran tuommoinen, missä toi X-akseli on niin kuin käännetty, eli vuosiluvut pienenee eikä kasva, kun mennään vasemmalta oikealle, ja oikealla puolestaan sitten on toi Y-akseli ei ala nollasta. Eli silloin, jos kiinnittää huomiota noihin spatiaalisiin näkökulmiin, niin voi tulla virheitä. Sitten meillä oli vielä kolmas osio, jossa oli aina niin kuin yhdessä tehtävässä kaksi diagrammia, joista toinen oli hyvin muodostettu ja toinen oli harhaanjohtava. Ja oppilaan piti siis tulkita näiden diagrammien välistä suhdetta jotenkin pystytäkseen vastaamaan tähän kysymykseen. Ja jos me katsotaan nyt, eli kyse oli 6- ja 8-luokkalaisista, mä käsittelen nyt tässä vaiheessa niitä ihan vaan yhtenä joukkona. Eli jos me lähdetään siitä ihan siitä helpoimmasta, että haetaan sieltä, luetaan joku tietty arvo diagrammista, niin tämä oli aika hyvin hallinnassa sekä 6- että 8-luokkalaisilla. Eli itse asiassa siellä muistaakseni ei ollut suurempaa eroa, tai siellä ei ollut eroa myöskään näiden ikäryhmien välillä tai luokkatasojen välillä. Eli yli 90% oli oikeellisuus näihin tehtäviin liittyen. Sitten kun mennään näihin, mä käytän niistä nyt sanaa tulkintatehtävä, eli ne, missä piti ottaa huomioon muutama arvo siitä diagrammista ja tehdä sen perusteella se päätelmä, niin me lähestytäänkin jo 50% oikeellisuutta tässä koko ryhmässä. Ja sitten tämä viimeinen taso, jossa oli nämä kaksi diagrammia, niin se oli sitten huomattavasti vielä haastavampi. Eli pikkasen paremmin kuin randomilla arvalla vastaisi, niin oli se oikeellisuusprosentti niissä tehtävissä. Ja mielenkiintoinen tässä on erityisesti se toisen vaiheen tehtävät, ne tulkintatehtävät, jossa on sekä harhaanjohtavia että sitten niitä perus hyvin muodostettuja diagrammeja. Ja tästä me nähdään ihan deskriptiivisesti, että tässä on niin kuin selkeä ero, ja jos tätä lähdetään tilastollisesti tarkastelemaan, niin tämä efektikokokin on aika
aika suuri tässä näiden kahden tehtävän välillä. Eli ihan selkeästi nämä harhaanjohtavat diagrammit, niin ne on tuottaa suuria haasteita. Sen lisäksi, että ihan pelkästään tämä tulkintakin oli jo kohtuullisen haastavaa näillä hyvin muodostetuilla diagrammeilla. Ja jotta tämä niin kuin vähän aukeaa paremmin, niin mä nostin sieltä satunnaisesti otin muutamia tehtäviä ja katsoin siitä sitten vähän, että miten niihin oli vastattu. Eli tässä meillä on nyt yksi tehtävä, missä piti sitten tarkastella, mitä on tapahtunut maatalouteen käytetyillä henkilötyövuosilla tuon ajan kuluessa. Ja tässä oli nyt tämmöinen X-akseli oli käännetty. Ja tästä me nähdään, että puolet oppilaista oli saanut tämän itse asiassa oikein. Ja puolet oli sitten taas valinnut sen vaihtoehdon, mitä tämä diagrammin suunnittelija oli yrittänyt markkinoida tällä manipuloinnilla. Ja taas näitä täysin vääriä vastauksia ei ollut itse asiassa valinnut yksikään oppilas. Mikä jo selkeästi sekin osoittaa, että tässä on ihan hirveästi, että oppilat oli oikeasti keskittynyt siihen, koska sinne ei ollut sattunut yhtään sellaista ihan randomin vastausta myöskään mukaan. Tässä on toinen esimerkki, jossa puolestaan oli toi Y-akselin, ei alkanut nollasta, eli piti suhteuttaa sitten vertailla D ja E maakuntaa, ja että kuinka paljon 15-vuotiaiden osuus on ollut näissä eri maakunnissa. Ja jos tuosta nyt lähtisi katsoa niin visuaalisesti tätä asiaa, eikä kiinnitä huomiota tähän Y-akseliin, niin kuudesosalta se kovasti näyttäisi. Mutta sitten jos katsoo, kiinnittää huomiota näihin Y-akselin lukuihin, niin huomaa, että 10 suhde 20, niin mennään sinne puoleen. Jos joku ihmettelee, että miksi täällä on niin kuin nämä näissä tehtävissä ei ole käytetty mitään oikeita maakuntia, niin me ollaan pyritty vähän niin kuin, mikähän on suomenkielinen sana, maskaamaan tai feidaamaan pois kaikki tällaiset tunnistettavissa olevat termit, maakunnat, maat ja niin poispäin, jotta aikaisemmalla tiedolla ei olisi merkitystä tähän tulkintaan laisinkaan, vaan voisi keskittyä pelkästään siihen informaatioon, mitä tämä diagrammi tarjoaa. Jes, ja sitten viimeinen esimerkki sitten vielä tuollaisesta tehtävästä, jossa oli sitten nämä kaksi diagrammia, ja sieltä mä otin tähän nyt sellaisen tehtävän, missä tässä toisessa diagrammissa ei ollut Y-akselilla ollenkaan mitään arvoja, eli me ei tiedetä yhtään, mitä nämä arvot tai tolpat tässä niin kuin tavallaan edustaa numeerisesti, jolloin niin kuin tätä vertailua ei voi oikeastaan tehdä, kun ei ole mitään selkeää, mihin voisi verrata. Tämä oli yksi tyyppi, mutta tässäkin osoittaa tämä, että 73% vastasi tämän. Itse asiassa mä olen laittanut tuon väärään paikkaan. Toi pitäisi olla tuossa B-kohdassa nyt tämä punainen osio. Eli se, missä visuaalisesti on tolppia vertailemalla satanut vähemmän, niin se oli valittu. Siinä oli käynyt pieni tuommoinen ajatuskatko, mutta se ei haittaa. Eli mitä tästä, niin kuin, tästä alustavasta tarkastelusta voitaisiin nähdä? Eli täällä oppilailla, opiskelijoilla löytyy selkeitä haasteita siinä vaiheessa, kun me lähdetään manipuloimaan niitä diagrammeja. Eli meidän pitäisi myöskin koulussa käsitellä ehkä enemmän myöskin näitä harhaanjohtavia diagrammeja, eikä pelkästään panostaa esimerkiksi siihen, että miten laadin hyvän diagrammin. Eli olisi myöskin syytä tarkastella keinoja, joilla itse asiassa niitä diagrammeja voidaan manipuloida, jotta sitten on myöskin helpompi tunnistaa ne, kun käsittelee erilaisia tai lukee erilaisia diagrammeja. Ja jos me ajatellaan, että
että tämä niinku diagrammien lukutaito, tämäkin voisi yhdistää moneen eri oppiaineeseen. Eli ei välttämättä tarvitse keskittyä vaikka maantietoon tai matematiikkaan, vaan voitaisiin käsitellä eri aiheissa tarkastelemalla siihen aihepiiriin liittyvää dataa ja diagrammeja. Että saataisiin enemmän niinku harjoitusta siihen diagrammien nimenomaan tulkintaan. Se on tärkeä kysymys on niin kuin pohtia, että miten me sit oikeasti pystyttäisiin aktivoimaan lukijoita siihen kriittiseen tarkasteluun, tämmöisen pinnallisen tarkastelun sijaan. Eli jos me nyt törmätään erilaisiin diagrammeihin, luetaan web-lehteen tai tulee somekanavissa, niin harvemmin menee ihan, jos ei ole todella kiinnostunut yksityiskohdista, niin harva lukija oikeasti alkaa prosessoimaan sitä vaikka diagrammia kauhean tarkasti, vaan me luotetaan siihen, että tämä on hyvin muodostettu ja tästä kun hiukan katsoo, miltä se näyttää, niin mä saan riittävästi informaatiota ja sen pohjalta saatan tehdä sitten jotain päätöksiä. Eli äärimmäisen tärkeää olisi löytää erilaisia keinoja, kehittää erilaisia oppimateriaaleja, joilla myöskin sitten pystyttäisiin herkistämään lapsia ja nuoria siihen, että kun ne törmää diagrammeihin, että ne myöskin lukisi sitä syvällisemmin eikä vain pintapuolisesti. Ja meillä Kritikalissa me ollaan valmistelemassa erilaisia oppimateriaaleja. Osa on pelillisiä ja esimerkiksi tämmöistä chart trace, yksinkertaista 5 minuutin pelikokonaisuutta rakennellaan ja sitten me juuri aloitettiin sitten Helsingin yliopiston kanssa ja Oulun yliopiston meidän Critical Teamin tutkijoiden kanssa kehittelemään sitten tällaista vähän simulaatiopohjaista diagrammin lukutaitopeliä, jossa tehdään päätöksiä ja sitten vähän simuloidaan sitten, miten ne vaikuttaa siihen pelimaailmaan. Siitä kuullaan varmaan ei tämän vuoden ITK:ssa, vaan seuraavan vuoden ITK:ssa sitten lisää. Ainakaan viimeistään silloin. Mutta se, mikä täällä, jos me ajatellaan esimerkiksi ihan yleisesti kriittistä lukemista ja millaisia pelillisiä ratkaisuja siellä on tehty, niin ehkä tämmöinen yleisin teoreettinen näkökulma liittyy tämmöiseen inoculation-teoriaan, eli rokoteteoriaan. Eli pyritään tavallaan luomaan lukijoille immuniteetti tämmöiseen virheelliseen informaatioon tai harhajohtaviin diagrammeihin. Eli altistetaan ne vaikka näiden oppimateriaalien kautta tämmöiselle virheellisille, vaikka nyt diagrammeille, ja samanaikaisesti se tehdään hyvin selväksi, että nämä on virheellisiä ja harhaanjohtavia, ja tavoitteena on niin kuin saada lukijat myöskin ymmärtämään, että heitä voidaan yrittää johtaa harhaan ja myöskin huomaamaan sen, että saatan olla itse asiassa harhaan johdettavissa. Eli pelit on siinä mielessä hyvät, että me voidaan luoda tämmöisiä konflikteja, missä huomaa yhtäkkiä, että hetkinen, mua vietiin ihan satanolla ja mä tein ihan vääränlaisia päätöksiä. Ja sitten kun luodaan näitä kokemuksia, niin toivottavasti se sit myöskin herkistää. Sitten kun sä luet todellisessa tilanteessa jotain diagrammia, niin nämä saattaa tulla mieleen, että ymmärrät niitä tekniikoita, joita niissä on käytetty, että niitä saattaa tulla vastaan myöskin oikeassa elämässä. Yes, siinä oli lyhykäisyydessä. Sen verran vielä noista tutkimustuloksista unohdin sanoa, että esimerkiksi harhaanjohtavien diagrammien tulkinnassa ei ollut 6- ja 8-luokkalaisten välillä eroja, mutta sitten taas hyvin muodostettujen diagrammien tulkintatehtävissä 8-luokkalaiset oli sitten jo parempia, mutta muuten ei suurempia eroja löytynyt näiden eri osa-alueiden välillä. Ja korostetaan vielä, että nämä olivat tosiaan hyvin tämmöisiä alustavia tuloksia tai näkökulmia, ja meillä alkaa nyt sitten parin kuukauden päästä, kun data on kerätty, niin sitten todelliset tarkemmat analyysit, ja sitten palaamme virallisiin tuloksiin myöhemmin.
Yes, siinä oli diagrammeista näin lyhykäisyydessään pieni esitys. Ja etteikö etää johdettu vahingossa harhaan, niin tuossa oli vielä tuo oikea kuva, ja minkä mä Jarmolta sain tähän ITK-konferenssin osallistujamääriin. Ja sieltä tuo yksi notkahdus oli se pala tuossa keskellä, mikä oli siinä esimerkissä. Eli tämä on semmoinen myöskin tärkeä näkökulma, jos me käsitellään virheellisiä, harhaanjohtavia, on ne diagrammeja tai muita tekstejä, niin pitää hyvin tarkkana olla opetuksessa, ettei oppilaille, opiskelijoille synny virhekäsityksiä. Eli pitää myöskin niin kuin selkeästi tuoda esille sen nykyisen tiedon perusteella oikeat ratkaisut tai näkökulmat, ettei synny lisää misinformaatiota vahingossa maailmaan. Kiitoksia.